Ja Mitä jos tulee virus? Jos tulee virus? sulla on virus. Ai tämä kypärä. Ei sen sä laitoit muuten. Ai tämä kypärä. Ei sen sä laitoit. Ai tämä kypärä. Ei. Tietenkin. On kaksi asiaa, mitä vastustan. Internet ja Facebook. Nyt olet Hesari-myönteinen hyysää ja demari puunhala ja ekofeministi ja alkoholisti. Mitäs mieltä te olette muuten Mitä? No ettekö te vakavissanne usko tollasta shaisea? Mitä? Non! Minä myös. Kaikki fana. Älä yleistä siinä! Niin just. Ai! Huomenta! Minne ovat kadonneet nuo lapsuuteni lääkkeet? Eli, koska poliisi on kansa, avaamme internetsivut, jossa kerromme vääristä. Hei! Moi. Lapsia päivittää pöysti. Hei! Hyvä kansalainen. Tämä on Pasilan poliisin tiedote. Minusta tulee tämän maan johtaja! Minun uni... Noin. Kaipaa persettä.